FM House toimittaa ekologisia puurakenteisia tilaratkaisuja asiakkaiden tarpeisiin. Muun muassa kaupan kohteita, terveyskeskuksia, ravintoloita ja teollisuuteen tarvittavia rakennuksia. Meidän työporukka on hyvin nuorekasta, myöskin motivoitunut ja uskaltaa kysyä tarpeen vaatiessa, että niin kun yhteisenkin on todella hyvä. Mä oon viihtynyt todella hyvin täällä töissä, että me pystytään tekemään vähän kaikkea jokainen. Me saadaan paljon vastuuta. Sitten täällä on ihan uskomattoman hyvä sakki töissä. Että kuuluu työnkuvaan kyllä, että saa vähän heittää vitsiä siinä samalla. Mun työssä mielenkiintoisinta on varmaan se, että on vaihtelevaa hommaa. Saa tehdä suht itsenäisesti. On hyvä työporukka. Pääsee jatkuvasti koittaa uusia asioita ja pääsee omia ideoita toteuttaa. Täällä kehitetään työntekoa ja ihmisiä. Me kannustetaan opiskelemaan täällä ja tuetaan sitä niin paljon kuin kerkii. Ja myöskin työn ohessa ja vapaa-ajalla, että jos haluaa opiskella, niin aina kannustetaan. Lisää tarvitaan moniosaajia, eli juuri tuotantoon, perushommiin, myöskin LVI-miehiä, putkimiehiä, ilmastointimiehiä. Vähän joka osa-alueella tarvitaan lisää porukkaa. Tiimipelaajille, ketkä tulee monen kanssa, ihmisen kanssa toimeen. Semmoisille, ketä haluaa kehittää itseään työssä. Siihen tää on oikein loistava paikka. Tänne kannattaisi hakea töihin sen takia, että täällä on erittäin hyvä työporukka. Täällä on aina lämmin, täällä ei saada vettä. Ja tää on myös luotettava työnantaja. Tää on hyvä paikka olla töissä.